Recoil. Joo. Elemental. No joo, Last Resort. Concentration. Tää alkaa vähän olee jo. Mä en kyllä muista mitä se Cold as Ice teki, mutta... En näe. Jaako... Apple muuten vielä rerolla. Pitää laittaa... No buffit. Mä laitan. Järkevämpähän. Mä oon kans. Laitaanko se jo video? Joo. Joo. No. On yllättävä. No mitä vittua, vedä se nyt. Onko mulla kaikki? Houndmasterin paskat, Beetle Extractia ja plummia, sitten Magtuutet. Ice Fruit. Ice Fruitti. Mulla ei ollut sitä viime runilla. Guys. What the fuck is going on? Nyt pitäis muistaa ne splitikistä tehdä. Pitääkö mun muistuttaa? En tiedä. Muistetaan. Jos säkin muistat. Striimi. Wow. Eikä sillä... Mä voisin jossain kohtaa ehkä laittaa sitten, kun kuitenkin kuolee. Fucking American Sniper. Mä sain ihan vitun väärään suuntaan. Omaan maailman reitit. Tässä olisi ollut kans shortcut. Ei, mä unohdin adrenaliini äsken. En tiedä kauan mä juoksin ilmasta. Mä et kauan. Jos johonkin Travelissa voit... Sinä saa laittaa... Jos johonkin Travelia aikana voit laittaa vaikka Steamin varmaan. Nyt on Remnantti stream päällä. Kerkaskin. Mutta mä en laittaa, se ei ollut screen streami. Joo. Se olisi pitänyt olla, että mä laitan uusiksi. Ja kumpi nyt sitten on mukaan nopeampi. Mutta totta kai kun näitä toumejakin jos tulee välillä vastaan, niin... Niin tää olis Rode. Mä tajun. En mä sitä ikinä mieti, jos on vittu ihan sama kumpi sieltä tulee. Niin. No en mä tiedä, ehkä Korefisti jopa ehkä parempi. Se menee niin, ehkä vähän jopa se nopeammin. menee vähän nopeampi. Mitä vittua? Vittu molemmat käveltiin seinään päin. Tää on täyttä, kun pitäis katsoa minimappia. Joo, mä en minimappia mä yleensä...
Niin, se on oikeesti aika perseestä. Mm. Jos mä keskityn siihen staminaan, niin mä en kato minimappia, mä menen vittu jonnekin hevon vittu, ja jos mä katon minimappia, niin stamina jää, ja sitten jää se, että onko mulla adrealiiniakaan vittu, vai mitä helvettiä. Seköhän lievituus se homo taas on. Täällä. Hyvä, että mä oon vittu täällä toisella puolella taas. No, sain nähtävästi melttaa sitä muutenkin. Mihin pitikö se mennä alas? Ei. Ei. Siis tuo oli aika nopea roudi. Joo. Yllättävän nopea. Tuo oli niinku yllättävän nopea. Mulla meni ihan Aivan hyvin. se Heitin... Screen. Oota vittu, kun tää ei mene. Noniin. No näin. Näkee timerit. Jep. The Churchi. Ei kun niin joo. Tää on kans tämmönen paikka. Tämä ei fair view ei ollut vielä. Assault rifle motherfucker. Jep, se on viimeinen roomi, missä on ne. West-kortti, saatana. Brute varoitus roll. Aha, sä pääsit. Onko se sinne? Minne se on? Se on sinnepä. Kyllä liitat mua sen verran, että musta tuntuu, että killi on mulle ehkä vähän parempi tässä vaiheessa. No en tiedä. Varmaan mä catch-uppasin ihan hyvin. Varmaan kun sä meet ilman adrenaliinia. No vittu, että meen. Saatana, mä katon sitä staminaa. Mä yritän vaan koko ajan managea sen staminan täydellisesti, niin vittu sit unohtuu se. Sitä kannattaisi aina tässä travelipaskassakin spämmätä tuo adrealiin. Vaikka olisi vittu 20 sekkaa jäljellä, niin sitten sitä on ehkä 25 saatana. Onko? Katsotaan. Joo. On vörtti. Eikä se myös siinä loading screenissä. Menee. Aha. No se on 35 ja sitten mulla oli 26 loadin jälkeen. Jaha. Vittumaista. Jep. Buzz. Saatana saa alkaa syömään lääkkeitä, jos tästä haluaa niinku mitään. Saa alkaa syömään vittu lääkkeitä, jos tätä meinaa niinku kunnolla vetää. Lääkkeitä? Mitä vittu ADD. lääkkeitä? Niin. Keskittyminen päin persettä, niin ihan Mihin mä oon menossa? Mihin vittu mä oon menossa? Sä just vittu tuo mullekin sitä konsertaa vittu. Ei mulla oo enää konsert. Mulla on joku toinen roskapaska. No, mä oon kyllä taas ihan vittu fakis. Ihan vitun kaukana susta. Jep. Mitä helvettiä? No niin mä... It's fucking whack. No voi vittu. No se huono, jos joutuu revaan tällä checkpointilla. Se on aikaa. no en tiedä, että tossakin jos mä jäin stackereihin, mä olisin joutunut hiilaamaan ja juoksemaan, niin ois siinä mennyt ihan vitusti aikaa kanssa. Don't Mä die in the veikkaan, että first se on place, niinku... mikä. Kyllä mä veikkaan, että se on nopeampi. Vaan rivata tässä, jos sä sit mua ottanut. Joo, siis jos mä joutuisin odottaa, niin silloin killaa joo, mutta... No sit sä joutunut niinku ainakin tän verran ottaa.
kauemmin. Jäis tukkiin johonkin saatana kiveen. Ja sitten mut sitä kerättiin 2 kertaa. Niin. Se vittu Ei helvetti. Ja sitten kun mä jäin vielä tohonkin tukkiin. Ei voit. En voi. Sä oot Kyllä. se, joka sille puhuu loppujen lopuksi. Niin, mutta sä pystyt aloittaa sen. No. Sä sen nämä bodia blokkaa vittu. Kun se adrenaliini kyllä antaa fire rateja kans. Adrenaliini. Joo. It's a fucking miracle drug. Mä tiedän, että Movement sä... speed, stamina regen, melee speed. All sorts of nice things. Mä en tiennyt, että se antaa muuta kuin movement speed ja staminaa. Ainakin mä muistelisin. Ellei se sitten ollut pelkkä melee, mä oon ihan 100 varma, mutta mä ainakin muistelin, että se olisi ollut kans. Ainut mitä mä en tuo odottamaan Remnant 2 on ne vitun siekät. No. No. On ne näissäkin aika ärsyttäviä. No, on ne. Jep. Scream woman, scream and get through your goddamn animation. Trade pointteja vaan tulee. Vittu joudut kyllä tosakin mennään kauan. Jep. Monta sekuntia, on 2 sekuntia saatana. Ollaan tosiaan vähän tarkkoja. Niin, pitäis olla se jotain 56 minuuttia saada, vai mitä ne muut oli saanut. Now begins the buttfucking. Jep. Mut se on se kauimmaisempi entransa kuitenkin. Joo. Myös saadaan suoraan. Vaikka nyt tulisi semmonen saatanan paskaintelasi tähän oikealle, niin siinä ei mennä. Mä veikkaan, että se on siinä. Se ei ole siinä. Tää on se, missä se alfa voi ainakin aina spawnaa. Tällä kertaa ei ollut alfa, en mä tiedä mikä vittu tänään oli. Onko mä tulossa sen samaan paikkaan? On. Juu. Ja mä kuolen. Pitäis ainakin tulla tänne. No mun ei oo Täällä mitään, on mini-ikuni. mun ei oo mitään järkeä ehkä, tämä en tiedä. Vittu nää tekee damagea. Mä pääsin tosta vitun mini-ikunista läpi, mutta mikäs siinä? No sä pääsit siitä niinku mun kannattaa killata nyt sitten. Pääsin. Eikö se ole sama mun tappaa, että Periaatteessa. menin paskinta mahdollista roolia. Täälläkin suunnilleen tulee vittu mini-ikuni, niin... No varmaan tulee. Kyllä tuo adrenaliin stäkkää vähäsä.
Stäkkääkö? Mulla se on saatana aina 35 sekkaa maksaa. No, mulla on 40 välillä. No. Oota. Joo, 4-2. No. Ei se paljon olla stäkkää, mutta jos se vetää just ennen kuin se adrenaliini menee, niin... Why is there a fucking meatball? En mä tiedä. Joku saatana mage. Lizard. Singe. Ist es even real? Ei oo kyllä mitään järkeä vielä heittää Friends. Vitun animaatiot tulee ne 5 vuotta. Onko sitä vittu edes enää jäljellä? Ei paljon. 11 sekuntia. Mm. Aha. Invisible ball. No mitä vittua? Näytäpä nyt masuos. Näytäpä masuos nyt. Mulla on triplaburnit. Sit time to kill yourself. No mä oon susta jonkun verran jäljessä. En mä tiedä, onko tää vielä vörtti tappaa itseäni. Sitten sä joudut kuitenkin revaamat jossain. Mm. Aina vältää sitä, jos mahdollista. Heti kun mennään labyrinttiin, niin switchaat sä. Hä? Joo. Mitä? No, kahto. Pieni sekunti. Mä spamnasin siihen sitä. Asia selvä. Is this allowed? Mä en nyt oo ihan varma. Not. Ota mut vaan. Se seuraava kivi menee vittuun. Sen pitää nousta. Niin pitääkin. Miten vitussa sä kuolit? Mikä saatana Mä bugi? spamnasin sinne ja mä muka fallasin ja kuolin. Jaha. Ei se mulla vittu stäkkäänyt. 35. Mulla oli 10 sekkaa sitä jäljellä ja mä laitoin uuden ja sitten oli 35 taas. Mikä onko se joku treitti saatana sitten? Voi olla.
Miksi joka vitun paikassa pitää olla jotakin sanan wizardeja? En kyllä yhtään varma. Täällä on ovet auki. Onko mä menossa väärään paikkaan? Nevermind, oot menossa oikein se oot. Sitä mäkin, ettei tuo saa jos oikein mitään järkeä. No vittu, tappakaa nopeammin tai antakaa mun juua se vitun paska. Come on, eat me. Fucking hell. Siis vittu, että mulla meni kliinisti tää roomi. Mm-hmm. Mä en ottanut vittu kertaakaan damagea mistään. Ne vedi vielä aika hyvää hyviä reittejä. Ei, me ollaan muuten EARTassa vieläkin. Nyt ollaan romissa. Me saatiin 19 minuutin 58 sekunnin EARTti, vaikka me vedettiin siihen jo eka roomissa. Eikö se nyt aika hyvä ole? Mm-hmm. Jaha. Mä menen jotain persereittiä taas. Guys. Tää vitu Warzone. Mä oon pitänyt sulle semmoset mukavat siihen. Kumpikohan tää oli? Mä saatana, en tiedä. Bunkkerilta. Ei, Houndi, juokse ohi vaan. Sieltä, hyvä tuuri. Sitten mikä tän jälkeen on mahdollista? Shade and Shatteri. Eikö? Harrovi tämän jälkeen vittu, niin asiat on hyvin. No ootappa saatana. Laviikari ei voi olla kyllä niinku... Se voi tulla vittu ilman. Harrovi. Se on Harrovi. Toi niin perfect rolli. Jep, mutta mun pitäis vaan laittaa manttis siihen. Että me saadaan se yköisellä. Vitu hotswappaaminen yhtä helvettiä. Mä en tiedä missä mä aion sen vaihtaa. Silloin sen kutsene, niin just silloin kun sä oot menossa sinne, niin silloin sä voit siinä vaan. Sillä mä oon se aina tehnyt. Joo. Eli just kun menen siitä fogista läpi. Joo. Heti kun sulla tulee se animaatio, että sä oot niinku fogissa menossa, niin sä täpäät ja rupeat leikkimään. Joo. Hyvin vittu. Big one. Mitäköhän vittua tää nyt tarkoittaa? En oo täysin varma. Jotakin tosi hauskaa taas. Vittu perfect rolli. Jep, ja Helvetin hyvä. perfect eka roami.
Mm. Tässä on niinku kaikki aika hyvää nyt. Nyt mennään aika hyvillä. Vittu. Nyt niinku mennään hyvillä runeilla. Mitä vittua? Rose moments. Mä en ymmärrä, että noit suicidereita on niin saatanan vittumaista kyllä dodgea. Mm. He's gonna smack. Stamina meni. Vittu. On nyt vielä antannut sutkot hyvin. Ja mulla menee 4-3 tuo maksimillaan. Joo, eli se on joku... Mulla on kyllä potenssi maksimilla. Niin on mullakin. Mutta mä en tiedä mikä se on sitten, mikä se tuo treitti, mikä sulla vaikuttaa tohon. Koska mulla se ei mene 3-5 yli vittu millään. Mä oon taas semmosen jonnekin perseeseen. Jep. No vaihanko mä mantiksi ja tapaa itteni? No mä oon nyt entransalla. Vittu. Vaiha. Ei vittu! Mä en edes saanut vaihettua sitä. Vaiha siinä harviin introssa vaan. Vittu. Eikö sä mukaan tiennyt siitä? Mä en tiedä, oon mä sitä joskus saattanut yrittää, mutta... Asti. No montaskaan. No on oikeat. Vittu se on kaukana. No niin. Sisään. On semmonen pieni veikkaus, että mä en päässyt sisällä pääsen. Frenzy. Modi. Toinen modi. Melt. Staggeri. Hyvä. Ei! Joo. Oh yes! Oi. No, mä menin väärään reittiä. Ei kyllä kauaa mennyt. Nee. Ekaa kertaa, kun ollaan saatu tolleen se. Vitun maukas. Ja sitten stamina meni. Tommonen pieni vittuilu tohon. Pitäähän se vähän se. Joo, mä menen laittaa paska-avaimen ja Mamma. vittu sää saatana. I sprint, I fly like the prairie wind. Indeed. Niin tännekö sä menit silloin? Joo. Heti kun mä näin nuo keitit, niin mä tiesin, että mitä mä tein väärin. Se on niinku sun pitää käyttää tätä tornia semmosena saatanan waypointtina, mutta mennä sen ohi. Ei sinne tornille. Se on siinä se saatana. Nyt vittu mä tässä Kingissä on se, että kun se vitun modi lähtee. Kannattaako se olla mantista? En tiedä. Joo, vittu sama. Mulla näyttää No siis jos sä leikit siellä niin Adien kanssa, niin periaatteessa ei. Jos mä leikin niinku siinä sen Kingin takana ja oikeastaan vaan yritän saa sitä confacea, niin periaatteessa sulle joo. Mä en varmaan mene mantisilla, mutta se saa yleensä melta ennen kuin ne adit tulee sen verran, että se... No mä vaan klearaan nuo kaikki saatana jonnet. Se ees niinku kärkeä ottaa nyt vitu siklejä. Yes. Give it to me. Yes.
Vittu, mulla ei oo mukaan modia kiinni. Melt. Se pitää melttaa sen verran, että se ei pääse. Jaha. Joo, ja minä tietenkin. Se sai siklet. Tää voi olla huono. Hyi vittu. Hyi vittu. Tää oli vitun huono. Tää oli ihan vitun huono. Meepä nyt hiilaan, saatana. Vittu, se laittaa finishing komboa muhun täällä. Mä vittu kärke. Please mene hiilaan. Please mene nyt hiilaan. Joo, se menee hiilaan ihan justiis. Please. He's dead. Adi. Mitä vittua mä en saa dotkettua? Ei vitun adit. Menkää nyt pois. No. Vähän huono Undying King, mutta No. viime kerralla meni tää vitusti paremmin. Niin meni joo. Tai ei on niin iso fukkuppi ollut. No Toi ei tommonen nyt- pieni. ei nyt niin paljon. Tämmönen puoleen sekunnin. Ei tuo niinku meidän runia endaa kuitenkaan. Ei. I do not know what went wrong. En mä tiedä, se ei vaan kuollut. Se ei vaan vittu kuollut. He just didn't want to die. Nah, what the fuck? I went to the wrong one. Oh. I went to the goddamn entrance. Yeah, en tiedä, onko järkevämpi mun vaan hyppää. Mä en tiedä, se Stone on Jeshalla se. Onko siinä paska Stone? On. No ei hirveästi jäänyt. Ei tuossa nyt ollut mitään. Ei oo Se on niin pitkä animaatio. Se layoutti nyt tuo Jeissäkin alkaa olla hiljalleen mielessä. Eka ainut mahdollinen siege. Sitten tulee se gate-alue. Siellä se on se niin sanotusti kauimmaisempi, joka on niinku se sinne old bossille vievä. Se on vähän... Mä tiedän, miten se Mihin varsinaisesti vitun toimii sitten. perseen koloon me ollaan menossa? Perseen kolo. Joo, ja tää sitten vietää kuitenkin Doublehilta. Ylhäältä ois päässyt. Näköjään. Ei helvetti. On tää Vittu, kun me pitäis mistä minimappi kierrettiin ottaa jostain hiilaa. vittu? Alhaalta kierrettiin. Sitten mä vielä kuolenkin vittu. Jep. No, nuo vitun lentävät paskeesta on yllättävän vittu. Niitä se pitää mennä. Mä Vittu, menin hitto. oikealle, mä veikkaan, että se on täällä. No täällä on tää vitu Stone. Joo, sä oot No ei, kun mä menen jotakin kiertoreittiä periaatteessa. näkö. Ei tää voi olla dead endi kuitenkaan. Joo, se kirjaimellisesti vaan kiertää. Mä tiedän, mäkin nyt en oo mitenkään hirveän nopea, niin kyllä me päästään sinne suunnilleen. Sä päästä aikaisemmin. No aika lailla. Sielläkö taisi olla se, tässä ei ollut Dungeonia ennen. Mikään muista. En mä tiedä miten mä olisin se unohtanut, kun ei saatana tuntikaan sitten, niin me vedettiin sitä. No. Mikäs siinä kun on järkeä pääse?
Tuotakin pitäisi niinku vetää, että saatana sais nätisti nuo. Vitun archereita on joka puolella. Big boy incoming. Another big guy. Sitten kun nuo archerit on niin wizard. Two big guys. Hyi vittu. Mä tiedän, tuossa on joku vitu AO-ätäkki tuossa ton toissa. Miten vittumainen voi olla saatana tää paska? Thank you, farewell, jei. Ei vitussa! Mä tiedän, että sillä voi uudestaan puhua. Ainahan niillä vaan. Vitu Jonne. Ja stamina meni. Vielä holdottu. Näpräsin vittu nenää tuossa toisella kädellä, vittu ei ollut hiirellä kättä ja vittu meni aivot vittu narikkaan. Ja sitten pitäisi olla vielä SSD:llä peli. Oi saatana! Mä en muuten tiedä missä mun remnatti on. Kyllä se SSD:llä. Mä menin ihan vitun kiertoreittiä. Guys? Chat? Mä en oo ihan varma, että onko se oikea vai vasen. Ja mä ei olla lievästi sanottuna kuseessa. Mä en tiedä, mutta mä nyt vaan farmaan AD. Okei. Mulla on pienintäkään vitun haivaa, että kumpi reitti se on, mutta no. Sä tiedät kyllä. Mä oon niin vittu, mä menin niin paskaan. En mä oo opetellut jeishoa. Ei sitä nyt voi oikein niin opetella, vittu menee vaan kauas. No niinhän se yleensä on, että kauemmaisempi on se. Ja taas kiertoreitti. Ois pitänyt mennä sit vasemmat tää vitun buildingia taas. Mulla ei oo vittu adua. What's up, wizard? Ei ku, joo, ois päässyt. Jep. Joo. On hauska. Joo. Kaikki on hauskaa ja hyvin. Oikein simppeli saamavasti. Jep. Joo, on nesti. Ei, mutta tiedätkö mitä? Heretic. Kyllä silloin saatana... Sitä pitää vittu jouluksi vähintään kyllä saada niinku jostain ihan kunnon fresh dense. Kun vittu aloittaa Remnant 2. Meinaatko sä, että sulla sinne asti riittää? Ja vielä mulle saatana myy. Mä seivaan. Joo. Ja meillä on... Stormcaller. Totemfateri. Heretic. Joo, taas Stormcalleri. Stormcalleri. Täältähän voi tulla se saatanan lentävä vittuhuora ja sekin. Kaldansär. Ne on kans niinku Muumi tän pappa dungeon. ja Ne menee hänen niinku kans periaatteessa tän dungeonin kautta. Mummi pappa ja hänen haukkansa. Vittu se on enemmän joku itse saatana se vitun kärpänen.
Se on vittu piru. Ei se oo saatana, kun se on sen alaina. Stamina meni. Vittu. Ei sitä oikein uskaltais vittu holdaa, kun joo käy näin. Tank. Vittu. Seurataanko me vittu aivosalo? Eikö se saatana meillä ollut vittu joskus saatana? Mä en muista mitä vittu kaikkea oli vittu. Samat saatana vittu ajatukset ja vittu kaikki saatana. CS. Niin vittu CS se suunnilleen. Sharing the one fucking community brain cell. Oh great, more bad news. Tämähän oli aika vittumainen viimeksi. Mehän kuoltiin molemmat tähän. Mhm. Meltti fucker. Niin, no vittu AD. Niin sit sillä ei oo weak spotteja tietenkään. Vittun adit. Hyvä kun ne vittuilee vaan mulle. Ei se mua haittaa. Ei varmaan. Tää oli vitun kliini. Mhm. Vois olla vielä cleanimpi, jos mä lekis noin Adien kanssa noin paljon. Kyllä niitäkin on hyvä vähän klearaa, ettei kuole sentään. No, onhan se joo. Tulee pieni peittaimi. Ei oo paha. Sitten seuraavana pitää vaan kahtoa, ettei mennä onslauttiin. Täällä tai tulla. Tää on vaan yksi reitti. Onko? Joo, ja se No se olisi ollut se siellä ekana sitten. Kun tässä näkyy, että Stormcalleri, Onslaught ja Totemfater. Onslaught olisi ollut siinä. Se olisi ollut sinne minne. Saareassa, koska missä se Stormcalleri. Jep. Ja stamina vitas. Kiertoreitti. Ei vittu. Roomit kusee. Vähän vaan. Ei nyt niin mahdottomasti, mutta vähän. Kuten aina. Pitää muuten ottaa Stone saatua vitun modi. Kun ei tuo Totem Fateri ilman sitä modia, se voi olla vähän vittua. En kyllä muista, että oliko tää suorilta Dungeoni vai ei. Tää on se Dungeoni, missä ne ampuu niitä vitun satana. Mä muistelisin, että se ei edes Dungeoni. Mielestäni oli suoraan Totemi. Eikö meillä jo viimeksi ollut joku Dungeoni? Oliko se ennen sitten viimeksi sitä... oli siihen se Halls of Judgment, kun mä muistelisin, että nämä vitun World Bossit ei laita Dungeonit. Joo, ei laita. Joo, ei niin. Ainakin No eihän se ikinä Eartillakaan laita. En mä tiedä, Niin. miksi se sitten täälläkään laittaa. Ei se missään ole laittanut. Romissa. Vittu meni liian aikaisin. Niin, no mutta mikä niitten World Bossi, onko se satana... No ei, on se. Onhan se harravia, siinähän se lukee, mutta kun miettii, että miettii sen silleen, että se saatana Undying King olisi niin se World Bossi, niin sitten... Niin, niinku... sitten periaatteessa. Kun ei se varsinaisesti oo. Se on se optional. Is the one difference between... No menkää nyt vittu sen kimppuun. Kun tällä rangella tää vittu kuolee tää saattamaake. Vitun ädit, menkääpä nyt vittuun siitä. No voitko vittu rauhoittua? Ei ne osaa.
Mitä vittua? Joo, vittu. Oli tuo mätäkki sit. Hei herranjumala, mä kuolen. Mä en näe sitä ATM oikein. Saan mä jo vammaisesti tuot vitu jollakin helvetillä. Hitboxit on. Kuolen nyt vittu. Ei helvetti. Noniin. Saatanako on vaikeeta. Oo. Elämä on niin vaikeet. Ihan Tän vittu. takia Ravageri olisi niinku vitun mahtava. Ei meillä vittu tuu sitä ikinä. Vittu yhtä kusetusta koko ukkoa olemassakaan. Ei niin. No meillä se yksi runi tuli. Sen jälkeen ei oo tullut. Tää vähän riikoista kylläkin joo. Jop. Ja nyt sä ajat taas tähän. Mhm. Nyt kunhan mä en vaan kun sen live splittiä, niitä saas niinku kaikki hyvin. Heti kun ollaan Vardissa, niin vaan Dreamerin päällä. Laitanko se silloin? Joo. No periaatteessa se on niinku sitä aluetta ja periaatteessa. Joo, mä kusin dialogit. Jep. Tällä kertaa vedä se liquidia eikä sitä saatana. No eli saatana periaatteessa se aika, minkä kusin dialogiin, niin paransin sen nyt sillä, kun vittu viimeksi vedin saatana nesteet. Jep. Mä laitoin nyt jo Reamerin. Joo. Hello there, Reggie. Se ei kyllä pitäisi resettaa tätä, mutta se on saattanut. Ei reset. Ei. Vittu. En tiedä. Väärä Jep. Älä. The big old stone. Jep, kyllä on beautiful scannerit täällä. Mm. Mutta kyllä tähänkin on nyt tupautettu ihan vitusti liikaa aikaa. Kyllä mä sanoisin, että tää oli niinku ihan tämmönen vörtti ilmaispeli ottaa Epicistä. Mikä muu ei ollut. Ei oikeastaan, en mä vittu oo koskenutkaan niihin muihin vittu ilmaispeleihin. Pitäisi ehkä joskus koittaa taas. Tuurilla löytyy taas joku tämmönen. Jep, nyt mä voihan kyllä joko vaihan denssit tai sitten... Kyllä tää pelaaminen alkaa olla vähän vähäisempää, niin sitten alkaa töissä käviä ihmisiä olemaan. Responsible adult. Says the guy who got kicked out of the fucking school. Joo. No, nyt mun on pakko mennä tähän. No niin. Saatana ammuit itseäsi jalkaa. Vaihoit vaan käytännössä koulun vittu työpaikkaa, mihin on pakko mennä. Tää on siihen aikansa ennen kuin mä menen takaisin opiskelemaan. Teet jotain vittu, teet vaan jotain saatana, jotain mistä saa rahaa. Huumeita myyt. Niin. Vittu,
Myyt persettä kadulla, vittu. Sitä mä en suostu Tohon tekemään. Leenalan saleen viereen, siinähän... Siellä ne nistit on. Niin. Niinpä tää. Ei tullut tällä kertaa vittu mortaaria edes. Nyt ois tullut. Nevermind. Kahtoja tulee, mutta kun ei kahtonut helptomääriä enää. Tässä vaan niinku pysyä rauhallisena, mutta nyt alkaa oikeesti, kun kahtoo kelloa ja vittu, että missä kohdassa ollaan, ja niin alkaa niinku, alkaa tulee paineita. 5 täkkiä molemmille, se oli se saatana, millä me saatiin yköisellä se. Joo. Me unohdettiin muuten laittaa tähän ne desert-paskat. Sehän voisi olla parempi. Ois joo. Vaan juoksennellaan. Se ei nähtävästi tykkää susta. Laittiko me molemmat tuossa äsken se paskavitun paska? 4 stäkkiä. Mulla on 2. Mulla on 5. Ne spavnaa sun luokse kaikki. Mitä vittua? No mä en tiedä, onko sillä mitään väliä sitten. Nyt pihalla. Siis mä muistelisin, että siitä oli joku juttu. Oi vittu! Reva. Oota. No oota, mä otan nyt vielä. Mä vedin ammoboksia, kun se ampui mut. Joo, ei ollut oikein mitään järkeä ottaa ammoboksia tuossa, paitsi että mun piti kyllä ottaa ammoboksi. Mutta nyt me ei saa sitä. Eikö? Ei. Miksei? Tää taimi on pienempi täällä. Ellei me saa sitä staggeria ennen kuin se sen pakkaa meitä. Saatiin. No niin, nyt otetaan trade pointit sitten kun tulee se trade pointti. Trade pointti. Sitten pitäisi tulla mana. Tai se paska orbi. Se 51, 51, baby! 51, 56. Hell yeah. Fucking perfection. Tää oli varmaan, me ei varmaan saada parempaa runia edes vittu normaalilla kuin tässä. En mä tiedä, kun tuossa on vielä tiettyjä asioita, mitkä vois Noravageri on 1. Sitten jotkut bossit on semmosia vähän helpompia. Että oisko sub 50? Tunteelliset. Kyllä se on mahdollista. Varmaan, ootappa. Me voitettiin niinku ne, joilla meni se tunti 18, niin vittu 20 minuutilla melkein. Is this even real? Joo. Eiköhän tää kannata melkein uploadata. Tää on summitattu rumi. Kyllä.